I have had the opportunity since last year. Minulla on viime vuodesta lähtien ollut mahdollisuus to be able to give Bible studies to quite many people in Pietarsaari and in Vaasa and in some of those cities. Minulla on ollut mahdollisuus aika monelle antaa Raamatun tutkisteluja Pietarsaaressa ja Vaasassa ja siellä ympäristössä. And I believe that the Advent message is a beautiful message. Amen. Ja minä uskon, että adventtisanoma on kaunis sanoma. It's a message that changes people's lives. Se on myöskin sanoma, joka muuttaa ihmisten elämää. It's a message that gives hope to people. Ja se on sanoma, joka tuo toivoa ihmisille. How can we take this message to people all around us? Miten me voimme viedä tämän sanoman ihmisille ympärillämme? So I've been praying. Olen rukoillut. And I've been thinking. Ja olen ajatellut. God, how can we give Bible studies to people who also want to know the truth? Miten me voisimme antaa Raamatun tutkisteluja ihmisille, jotka haluavat oppia tuntemaan totuuden? And so today I'm going to share with you a short Bible study. Jotenka tänään jaan teidän kanssanne tällaisen lyhyen Raamatun tutkistelun. Where the topic is, what is the Bible about? Joka puhuu siitä, mistä Raamattu kertoo. You know, all too often, liian usein, we think that people out there, yeah, they sort of know the Bible, even though they may be Christian. Että kyllä he varmaan tuntee Raamatun, ne on varmaan kristittyjä. But what I have found is that if we don't start with the basics. Mutta se mitä olen havainnut on, että jos emme aloita näistä perusasioista. If we don't start with the foundational pillars. Jos emme aloita niistä aivan perustavaa laatuisista olevista pylväistä. It is going to be so much harder and so much difficult when it is coming to the more difficult topics. Sitten se tulee sitä vaikeammaksi, mitä monimutkaisempiin teemoihin tulemme. And so my question to you this morning is, minun kysymykseni sinulle tänä aamuna on, what is the Bible? Mistä Raamattu kertoo? If someone would ask you that very question, jos joku kysyisi sinulta juuri tämän kysymyksen, what is the Bible about? Mistä Raamattu puhuu? Would you be able to explain what the Bible is about in just a couple of sentences? Pystyisitkö kertomaan heille vaikka parilla lauseella, mistä Raamattu puhuu? Now I have the opportunity to speak about this for maybe 25 or 30 minutes. Mulla on ehkä mahdollisuus nyt puhua tästä 25-30 minuuttia. But one or two sentences. Mutta voisitko sanoa sen yhdellä tai kahdella lauseella? What is the Bible about? Mistä Raamattu puhuu? And today I want to give you an explanation which has satisfied my heart and my soul. Ja nyt minä jaan teidän kanssa sellaisen selityksen, joka on minun omaa sieluani tyydyttänyt. Which has brought me to an understanding of the character of God as never before. Joka on avannut minulle Jumalan luonteen sellaisella tavalla kuin ei koskaan aikaisemmin. And I want to argue today that the Bible is nothing else than a big story. Ja minä haluaisin nyt väittää teille, että Raamattu ei ole mitään muuta kuin suuri kertomus. What is it? Mikä it's se a on? Story. Kertomus. It's a story which consists of several stories. Se on kertomus, jonka sisällä on monta muuta kertomusta. These stories are about people just like you and me. Ja se kertoo ihmisistä niin kuin sinä ja minä. Having difficulties in life. Jolla on elämässä vaikeuksia. Having challenges in life. Jolla on haasteita elämässä. Having pressures in life. Jolla on elämässä paineita. And you and I are able to read these stories. Ja sinä ja minä voimme lukea näitä kertomuksia. And we are able to see how they, by trusting in God, received victory in their lives. Ja me voimme nähdä, kuinka he luottaessaan Jumalaan löytävät voittoja elämässään. But these smaller stories that runs through the beginning of the Bible to the end of the Bible. Ja nämä
yksittäiset kertomukset, jotka alkavat sieltä Raamatun alusta ja menevät sen loppuun. These stories can be summarized in one big story. Ne voidaan tiivistää yhdellä kertomuksella. And this story runs like a red thread throughout the whole Bible. Ja se kulkee kuin punainen lanka läpi Raamatun. Whether you read the Old Testament or the New Testament. Luet sitten Vanhaa tai Uutta testamenttia. You are going to pick this red thread all around. Sinä löydät tämän ympäröivän punaisen langan. So what is this story? Mikä on se kertomus? I want to argue here that this story is divided into three other stories. Minä väitän, että tämä kertomus jakaantuu kolmeen muuhun kolmeen alikertomukseen. I don't know if you are able to see this, but näkyykö? The big story is divided into three other big stories. Eli tämä iso kertomus jakaantuu kolmeen muuhun isoon kertomukseen. Now the story is first of all the big story. Siis meillä on ensinnä tämä iso kertomus. The middle story. Ja sitten keskimmäinen kertomus. And you have the little story. Ja sitten pieni kertomus. Now you say, Sebastian, what is this all about? Mistä sinä oikein nyt puhut, Sebastian? Now, please listen carefully because we are about to go on a ride. Kuunnelkaa huolellisesti, sillä menemme kohta mielenkiintoiselle matkalle. So if you have your security belts, please put them on because this is an interesting ride. Ja jos sinulla on turvavyöt päällä, niin pitäkää, sillä tämä on mukava matka. Let us start with the big story. Aloitetaan tästä isosta kertomuksesta. When you and I come and open the Bible, kun sinä ja minä avaamme Raamatun, you and I are able to read about none other than who created you. Me löydämme sen, kuka loi meidät. It's none other than God. Ei kukaan muu kuin Jumala. Jumala, that's right. It's all about God. Se kaikki kertoo Jumalasta. When you and I read the Bible, we are able to see who this God is. Kun sinä ja minä luemme Raamattua, me löydämme, kuka tämä Jumala on. You and I are able almost to come face to face with this being. Me melkein pääsemme kasvotusten tämän olennon kanssa. And we are able to get an understanding that, aha, that's how God is. Ja niin me saamme ymmärryksen, jaha, sellainen Jumala on. Let me give you two examples. Go with me to Exodus chapter 34. Antaisin teille jonkun esimerkin ja menkäämme sitä varten tänne toiseen Mooseksen kirjaan. If you have your Bibles, go with me to Exodus chapter 34, and I'm going to read from verses 6 and 7. Ja siellä luku 34, 6 ja 7. Now what is so fascinating is that the chapter before, Moses is asking God, I want to know who you are. Edellisessä luvussa Mooses sanoo, että Jumala, minä haluan oppia tuntemaan, kuka sinä olet. And the next event that takes place is God revealing himself to Moses. Ja seuraavassa kohdassa sitten Jumala ilmaisee itsensä Moosekselle. The Bible says, Raamattu sanoo, and the Lord passed before Moses and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abounding in goodness and truth. Sitten Herra kulki hänen editseen ja sanoi hänen kuultensa, Herra, Herra on laupias Jumala. Hän antaa anteeksi, hän on kärsivällinen ja hänen hyvyytensä ja uskollisuutensa on suuri. Keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgressions and sin, by no means clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the children's children to the third and the fourth generation. Hän on armollinen tuhansille ja antaa anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit, mutta ei jätä syyllistä rankaisematta. Lapset ja lastenlapset aina kolmanteen ja neljänteen polveen saakka hän panee vastaamaan isiensä pahoista teoista. This is perhaps one of the clearest manifestations of God in the Old Testament. Tämä on ehkä yksi vanhan testamentin selkeimmistä kuvauksista Jumalasta. And the New Testament takes all of these concepts and just
you know, have you juiced things? Ootteko te mehustanut joskus? The New Testament takes this concept of the Old Testament and juices it down to three words. Ja Uusi testamentti mehustaa tämän Vanhan testamentin kolmeen sanaan. 1 John chapter 4. Go with me to 1 John chapter 4. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen neljäs luku. 1 John chapter 4 verse 8. Ja sieltä jae 8. You know, something that is good for a preacher is to hear when the congregation is opening their things. Saarnaajan sielulle tekee hyvää kuulla, kun seurakunta avaa raamattunsa ja kuuluu se. The Bible says, sivujen kahina. He who does not love does not know God, for God is love. Joka ei rakasta, ei ole oppinut tuntemaan Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. The New Testament presents the character of God, the essence of God, in only three words, in one word. Uusi testamentti tiivistää Jumalan olemuksen oikeastaan vain yhdellä sanalla. God, who is the creator of this world, he is love. Jumala, joka on tämän maailmankaikkeuden luoja, on rakkaus. That means that God is not loving. Se siis tarkoittaa, että Jumala ei rakasta. Because we sometimes are loving, right? Sillä me joskus rakastamme. It doesn't say that God has love. Se ei sano, että Jumala on rakastanut. But I want you to see the nuance. It says God is. Mut haluan, että näette tämän nyanssin tässä, kun se sanoo, että Jumala on rakkaus. This love is not Hollywood love, let me remind you. Tämä ei ole Hollywoodin rakkautta. This love is not a love, you know, I love you today, but tomorrow, bro, it's... Tämä ei ole sitä rakkautta, että minä rakastan sinua tänään, mutta en nyt tiedä ehkä huomisesta. The Bible uses the word agape here. Raamattu käyttää sanaa agape tässä. Which is the highest unconceivable love you can ever think about. Ja se on kaikkein korkein rakkauden muoto, mitä voidaan ymmärtää. This is an unconditional love. Tämä on rakkautta, joka ei sitoudu ehtoihin. That whatever you have done in your life. Eli mitä hyvänsä olet elämässäsi tehnyt. God is continuing to love you no matter what you have done in your life. Jumala jatkaa sinun rakastamistaan siitä huolimatta, mitä olet tehnyt. That's the big story. Tämä on se suuri kertomus. When we come to the Bible, we are able to see that we don't need to be afraid of God. Eli kun tulemme Raamattuun, niin me huomaamme, että meidän ei tarvitse pelätä Jumalaa. There exists a God who is passionate about you. Vaan että on olemassa Jumala, joka intohimoisesti rakastaa sinua. The big story is about who? Eli suuri kertomus kertoo kenestä? Jumala, God. Jumalasta. But then we continue. Ja sitten me jatkamme. And let us study the little story. Ja sitten katsotaan tätä pientä kertomusta. If the big story is about God, jos tämä suuri kertomus kertoo Jumalasta, who is the little story about? Mistä kertoo pieni kertomus? The little story is about me. Se kertoo minusta. The little story is about you. Se kertoo sinusta. The little story is about each one of us. Se kertoo jokaisesta meistä. The little story is about each one of us who are calling ourselves human beings and live on planet Earth. Se kertoo jokaisesta meistä, jotka kutsumme itseämme ihmisiksi ja asumme tällä planeetalla. When we read the Bible, we not only get an understanding of who God is. Kun luemme Raamattua, emme ainoastaan saa ymmärrystä siitä, kuka Jumala on. But when we come to the Bible with an open heart. Mutta kun tulemme Raamatun luo avoimin sydämin. And God is guiding us in our reading.
ja Jumala saa johtaa meitä siinä lukemisessa. God is able to show the state and the condition human beings are in. Jumala voi silloin osoittaa meille sen tilan, jossa me olemme. The little story helps us to understand who we are. Tämä pieni kertomus auttaa meitä ymmärtämään itseämme. We are created in the image of God. Meidät on luotu Jumalan kuvaksi. Before your parents even thought of you, God already thought of you. Ennen kuin vanhempasi edes ajattelivat sinua, sinä olit olemassa Jumalan mielessä. The Bible through the little story. Raamattu pienen kertomuksen kautta is able to answer life's most difficult questions. Pystyy vastaamaan elämän yksiin vaikeimpiin kysymyksiin. These are the questions of origin, meaning, morality and destiny. Ja ne liittyvät ihmisen alkuperään, tarkoitukseen ja päämäärään. Where do we come from? Mistä me tulemme? We come from the Creator's hands. Me tulemme Luojan käsistä. Meaning, what is the meaning and the purpose with my life? Mikä on minun elämäni tarkoitus? To get to know the God of the big story. Tunteakseni tuon suuren kertomuksen Jumalan. Morality, how do we know right from wrong? Moraalisuus, mistä me tiedämme oikean väärästä. To get to know the God of the big story. Tietääksemme tämän suuren kertomuksen Jumalan. And destiny, what is life about and what happens after death? Ja sitten tuosta meidän kohtalostamme, mitä kuolema on ja mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? The Bible answers life's most difficult questions. Raamattu vastaa elämän vaikeimpiin kysymyksiin. But not only in an intellectual way. Mutta ei ainoastaan älyllisellä puolelta. It speaks to my heart. Vaan se puhuu minun sydämeeni. It speaks to your heart. Se puhuu sinun sydämellesi. Why? Miksi? This is an agnosticer by the name of Bertrand Russell, one of the most famous philosophers. Eräs agnostikoista, eräs tunnetuin filosofi Bertrand Russell. And he actually said, hän sanoi, the center of me is always and eternally a terrible pain. Within him there is always an eternal pain. Minun olemukseni siinä on läsnä ikuinen tuska. He calls it a curious wild pain. Ja se on tällainen utelias curious wild pain. Ja villi tuska. Utelias villi tuska. Listen to what this agnosticer who was openly debating against Christians. Ja kuulkaa, mitä tämä agnostikko, joka julkisesti hyökkäsi kristinuskoa vastaan. He said, mitä hän sanoi? There is a searching for something beyond what the world contains. Että ihmisellä on tämmöinen jatkuva halu etsiä jotain sellaista, joka on hänen maailmansa ulkopuolella. The little story of the Bible. Raamatun pieni kertomus helps us to understand that meaning and purpose in life does not come from finding it in the world. Että elämän tarkoitus ja merkitys eivät löydy tämän maailman sisäpuolelta, but from him who created the world. Vaan hänestä, joka loi tämän maailman. C.S. Lewis, one of the most powerful Christian apologists in the previous century. C.S. Lewis, joka oli viime vuosisadan yksi vaikutusvaltaisin kristinuskon apologeetti. He said, hän sanoi, if I find in myself desires which nothing in this world can satisfy, jos löydän itsestäni sellaisia haluja, joita tämä maailma ei kykene tyydyttämään. The only logical explanation is that I was made for another world. Ainoa looginen päätelmä tästä on, että minut on tehty jotain muuta varten. There are so many people who live through this life in a meaningless, purposeless way.
niin monet ihmiset elävät elämäänsä ilman mitään merkitystä ja tarkoitusta. But the little story of the Bible helps us to understand. Mutta Raamatun pieni kertomus auttaa meitä ymmärtämään. That we were made for another world. Että meidät tehtiin toista maailmaa varten. And if we can get to know the God of the big story. Ja jos me opimme tuntemaan Raamatun suuren kertomuksen Jumalan. That curious wild pain in your heart. Silloin tuo utelias villi tuska sydämessäsi. Can be healed. Se voidaan parantaa. And that emptiness. Ja se tyhjyys. Can be filled. Voidaan täyttää. The Bible actually says in Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Raamattu sanoo sananlaskujen kolmannessa luvussa jakeessa 11. That God has set eternity in each one of our hearts. Että Jumala on asettanut ikuisuuden jokaisen meidän sydämeemme. One of the reasons why we have this drive and this search to understand who God is. Meillä jokaisella on tämä tämmöinen halu etsiä, mikä on Jumalan. Is because he is the one who has created you and we can get to know him. Jotta voisimme oppia tuntemaan hänet, joka on luonut meidät. And the Gospel of John chapter 17 verse 3 says. Ja Johanneksen 17 ja 3 sanoo. What is eternal life? Mitä on iankaikkinen elämä? Eternal life is about getting to know the God of the big story. On se, että opimme tuntemaan tämän suuren kertomuksen Do Jumalan. Do you want to know the God of the big story? Let me see your hands. Haluatko sinä oppia tuntemaan tämän suuren kertomuksen All of our Jumalan? Hands should come up, right? We want to know the God of the big story. Me haluamme tietää tuon Jumalan. Eternal life tuntea. Is not eternal life because it is just long and long and long and long. Ikuinen elämä ei ole ikuinen elämä siinä, että se on vain pitkä. Eternal life is qualitative because we can get to know Jesus. Se ei ole vain loputon, vaan sillä on tämä laadullinen ulottuvuus, että opimme tuntemaan Herramme. And as we are ending our presentation, ja nyt kun olemme päättämässä tätä esitystä, we will come to another story, me tulemme myöskin vielä toiseen kertomukseen, which I call the middle story. Jota kuvaan tällaisella välikertomuksella. And this is where I believe Adventism is unique. Ja tässä uskon, että meidän seurakunnallamme on erityinen paikkansa. I don't say that in a bragging way, in a braggadocious way. I don't say that in that way. En sano sitä jotenkin kehuen. But Adventism has found a story which is very difficult to see in other parts of the world. Mutta Adventtiseurakunta on ollut armoitettu näkemään tarinan, kertomuksen, jota muualla ei niin helposti nähdä. And this is my passion. Ja tämä on minun intohimoni. So let's see. Katsotaan. 12 minutes. 12 minuuttia. So God is the one, the God of the big story, interacts with us humans in the little story. Eli Jumala, tämän suuren kertomuksen Jumala, tulee tekemisiin ihmisen kanssa. But depending on how we define God, will shed light upon why our world is like it is. Ja tämä myöskin sitten antaa valoa ymmärtääksemme sitä maailmaa, miten se toimii ympärillämme. Do you wonder why our world is like it is? Ihmetteletkö joskus, millainen maailma meillä on? Do you have questions about why our world looks like it is? Onko sinulle kysymyksiä joskus siitä, miksi maailmamme on tällainen? Well, I want to tell you, it does not come as a surprise. Minusta se ei tule kuitenkaan yllätyksenä. People all around the world has questions about why our world is like it is. Ihmisillä ympäri maailmaa heillä on kysymyksiä, miksi maailmamme on tällainen. And they all come with solutions to the problems of the world.
Ja heillä kaikilla on myöskin ratkaisuehdotuksia tämän maailman korjaamiseen. Some people come with political solutions. Joillakin on poliittisia ehdotuksia. Some people would come with economic and financial solutions. Joillakin on ekonomisia, economical and sorry, financials. Niin, jollakin on taloudellisia ratkaisuehdotuksia. So on the one hand you have Marxism, on the other hand you have capitalism, all of them trying to solve the problems of the world. Ja jossain tuon taloudellisen janan toisessa päässä on marxismi ja toisessa kapitalismi. And I want to tell you that the Bible has not only an explanation, but it has a solution to the things in this world. Ja minä haluan vakuuttaa, että Raamattu ei ainoastaan anna kuvausta tämän maailman ongelmista, vaan sillä on myöskin ehdottaa ratkaisu. But once again, the way you have your glasses, I can see that some of you have glasses. Mutta jälleen haluan muistuttaa, niin näen joillakin teillä on silmälasit. The way you look at God. Se, miten sinä näet Jumalan. The way you are going to understand why our world is like it is. Silloin sinä alat ymmärtää, miksi maailmamme on sellainen, mikä se on. But before we come to that, mutta ennen kuin tulemme siihen, the questions of the people today is this. Ihmisten kysymykset tänä päivänä ovat, why is there evil? Miksi paha on olemassa? Is the problem of evil? Pahan ongelma. Where did sin originate? Mistä synti tuli tähän maailmaan? And the number one question people have who have not accepted Jesus. Niillä, jotka eivät ole omaan elämäänsä ottaneet Jeesusta vastaan, monesti heidän ykköskysymyksensä on. Is God responsible for the pain I have in my life? Onko Jumala vastuussa siitä tuskasta, mikä minulla on? Isn't that these are the questions that we are meeting in the workplace, in school, and in all other places? Eikö nämä ole niitä kysymyksiä, joita me kohtaamme opiskelu- tai työmaailmassa? Could it be that there are answers to these very pointed questions? Voisiko olla niin, että näihin löytyisi vastauksia? I believe that there is an answer. Minä uskon, että löytyy. And the Bible presents it as what I would call it, the middle story. Ja Raamattu kertoo näistä kertomuksella, jota minä kutsun tällaiseksi välikertomukseksi. Is God responsible for evil? Onko Jumala vastuussa pahasta? You see, Christianity can by and large be divided in only two groups. Kristillisyys voidaan isossa mittakaavassa jakaa kahteen osaan. And no, I'm not talking about Catholics and Protestants. En puhu katolisista ja protestanteista. I'm talking about two ideologies or two understandings about who God is. Puhun kahdesta ideologiasta tai kahdesta tavasta ymmärtää, mikä Jumala on. And once again, the way you view God is going to reflect this question and why our world is like it is. Ja sen, miten sinä näet Jumalan, minkä silmälasien läpi sinä näet Jumalan, tulee vaikuttamaan sinun vastaukseesi näihin kysymyksiin. And I believe one of the ways God has given us the Bible is that we will be able to be restored about the correct understanding of the character of God. Ja minun käsitykseni mukaan Raamattu on annettu meille, jotta meidät voitaisiin niin kuin palauttaa tällaiseen oikeaan käsitykseen ihmisyydestä. One group within Christianity, yksi joukko kristillisyydessä, has another definition of the big story than perhaps you and I have. Heillä saattaa olla hiukan erilainen käsitys tästä Raamatun isosta kertomuksesta. They believe that God is described. He sanovat, että Jumalaa kuvataan. God in his essence. Jumalaa niin kuin perusolemukseltaan. In other words, what makes God God? Eli se, joka tekee Jumalan Jumalaksi. Is his power. On hänen voimansa. Is his control. On hänen kontrollinsa. And they believe that God has determined or predetermined every event in the universe. Ja he uskovat, että Jumala on ennalta määrännyt jokaisen
tapahtuman tässä maailmassa. God in eternity past has decided that yes, there will be sin on planet Earth. Et Jumala on ennalta määrännyt, että tässä maailmassa tulee esiintymään synti. But not only that. Mutta ei ainoastaan se. According to this theological system. Tämän teologisen käsityksen mukaan. They believe that God in eternity past has decided your eternal life, each one of our eternal lives. Ja että Jumala siellä kaukaisessa ikuisuudessa on ennalta määrännyt jokaisen meidän kohtalon, kuka iankaikkiseen elämään, kuka ei. Which means, how much freedom do you have? Joka sitten tarkoittaa, että kuinka paljon meillä on vapautta. Zero. Nolla. Zero, because God has already determined, and your choices are just illusions. That's it. Koska Jumala on jo päättänyt, ja sinun valintasi ovat vain tällaista hämäystä. And they have, No. They have an easy explanation for why there is evil on planet Earth. And that sentence. Yes, so they have an easy explanation to why evil exists on planet Earth. Ja heillä on helposti tällainen helppo selitys sille, miksi paha on meidän maailmassamme. God has determined evil to take place on this earth. Et Jumala on ennalta määrännyt pahuuden tähän maailmaan. Is this a satisfying answer? Onko tämä meitä tyydyttävä vastaus? Millions and millions of people have turned away from Christianity because of this understanding of the character of God. Miljoonat ihmiset ovat kääntyneet pois kristinuskosta silloin jos on esitetty tällainen selitys pahan olemassaololle. I believe that there is not only a better explanation, I believe there is a more biblical explanation. Minä uskon, että on olemassa myöskin ei ainoastaan parempi, vaan raamatullisempi näkemys. And that is, we don't see God necessarily in his power and in control. Että emme näe ainoastaan Jumalaa hänen voimassaan ja kontrollissaan. But the essence of what makes God God is that he is love. Vaan että se, mikä tekee Jumalan jumalaksi, on hänen rakkautensa. And you know what? In order for love to exist, ja jotta rakkaus voi olla olemassa, freedom must exist. Myöskin vapauden pitää olla olemassa. Because if there is no freedom, there is no love. Sillä jos ei ole vapautta, ei ole rakkautta. But God is eager for a relationship with you and me. Mutta Jumala on hyvin halukas yhteyteen sinun ja minun kanssasi. But here comes the thing. Mutta tässä tulee se. If there is freedom, jos on olemassa vapaus, you also have the possibility of risk. Silloin on riskin mahdollisuus. Risk not to love back and risk to do something else. Riski siitä, että toiset eivät vastaakaan rakkauteen rakkaudella tai tekevät jotain muuta. So you could say when God created, God took a risk. Ja kun Jumala loi, hän otti riskin. But you say Sebastian. Mutta Sebastian, in the presence of all evil in the world, how can you say that God is love? Miten kaiken tämän pahan keskellä voit sanoa, että Jumala on rakkaus? And this is where I believe that the middle story is able to answer exactly that. Ja tässä kohtaa minun mielestäni tämä keskikertomus, välikertomus voi vastata tarkalleen. The Bible not only gives an explanation for why the world is like it is. Raamattu ei ainoastaan kuvaa sitä, miksi maailma on sellainen kuin se on. The Bible gives us a solution to why, how God is going to win what we call the great controversy. Vaan se kertoo myöskin, miten Jumala tulee voittamaan tämän suuren taistelun. And how God, with love, is going to conquer evil. Ja kuinka Jumala rakkaudella voittaa pahuuden. Not with power. Ei voimalla. Not with control. Ei kontrollilla. But with the weapons of agape. Vaan agaben. With the weapons of unconditional love conquer evil. Ehtoihin sitoutumattoman rakkauden avulla. The middle story which helps us to understand why God is like he is and why our world is like it is. Ja that was a long sentence, I'm sorry.
The middle story helps us to understand not only who God is. Tämä välikeskikertomus ei ainoastaan auta meitä ymmärtämään, kuka Jumala on. But also helps us to understand why our planet is like it is. Vaan auttaa ymmärtämään, miksi meidän planeettamme on sellainen kuin se on. As Adventists, Adventisteina, we call this the great controversy theme. Me puhumme suuren taistelun teemasta. Where Satan has accused God before the entire universe. Jossa paholainen on syyttänyt. And God is basically showing to the entire universe that he is love and nothing else. Ja Jumala on osoittanut rakkautensa. And so when we read the Bible with the lenses that God is love. Ja kun me luemme Raamattua niiden linssien läpi, että Jumala on rakkaus. You and I are able to understand the middle story, the great controversy. Silloin me ymmärrämme tämän keskikertomuksen, että Jumala on rakkaus. And we understand. Tai suuren taistelun. Joo. And we understand. Ja me ymmärrämme. That there will be an end to all the evil and pain in this world. Ja että tämän maailman tuskaan tulee löytymään loppu. And as we are ending. Ja kun me päätämme nyt. What is unique about Adventism? Mikä on ainutlaatuista Adventtiseurakunnalle tai sanomalle? Is that Adventism has not only discovered the big story and the little story? Että se ei ole ainoastaan löytänyt tämän suuren kertomuksen ja pienen kertomuksen. Adventism has discovered the middle story. Vaan se on myöskin löytänyt tämän keskimmäisen kertomuksen. It has discovered a theological system where the character of God can still remain what it is, love, yet there can be a solution to the problem of evil. Eli sen mukaan Jumala voi edelleen olla se, joka hän on, ja silti voidaan löytää ratkaisu tähän ihmisen ongelmaan. And if we would have more time, ja jos meillä olisi enemmän aikaa, as we are ending, nyt kun päätämme, the book of Revelation, ilmestyskirja, is all about the vindication of the character of God. Se puhuu Jumalan luonteen oikeaksi osoittamisesta. Where step by step by step, the vindication of the character of God takes place for the entire universe. Jossa askel kerrallaan Jumalan luonne todetaan oikeaksi maailmankaikkeuden edessä. Where several times it comes up, worthy, worthy, worthy is the God who reigns. Ja monesti siellä sanotaan, että Jumala on kaiken sen arvoinen, karitsa on sen arvoinen. My brothers and sisters, this is a unique message. Tämä on ainutlaatuinen sanoma. Which gives hope to people. Joka antaa toivoa ihmisille. Which helps them to understand that our world will not continue like this forever. Ja se antaa ihmisille toivoa, että tämä maailma ei jatku tällaisena loputtomasti. But soon, very soon, Jesus will come. Vaan hyvin pian Jeesus tulee. And that day is something that we are all awaiting, right? Ja se on se päivä, jota me odotamme. May God bless each one of us. Saako Jumala siunata meitä jokaista? As we are thinking about how can I take the great controversy theme to the people around me. Että miten minä voisin viedä tämän suuren taistelun teeman. So that they can get to know the God of the big story. Niin lähimmäisille, niin että he voisivat oppia tuntemaan rakkauden Jumalan. Is this your wish? Onko tämä sinun toiveesi? Is this your desire? Onko tämä sinun Amen. Halusi?